Kattoäly on palvelu, joka vie kiinteistöjen vesikattojen hallinnan täysin uudelle tasolle. Sen avulla isännöitsijät, kiinteistöpäälliköt ja muut vastuuhenkilöt voivat tehdä päätöksiä reaaliaikaisen tiedon pohjalta. Meidän asiakkaiden hallinnamat kiinteistömäärät vaihtelevat muutamista kiinteistöistä kymmeniin tai jopa satoihin kiinteistöihin. Tiedon hallinta on kattoälyssä helppoa suurillakin kiinteistömäärillä. Palvelu vähentää yllätyksellisyyttä ja tuo järjestyksen kiinteistöjen ylläpitoon. Sen sijaan, että pelkästään säilytään dokumentteja, kattoälyssä tarkastellaan reaaliaikaista tilannekuvaa. Kaikki päätöksenteon kannalta olennainen tieto on saatavilla samassa palvelussa. Pysyt ajan tasalla siitä, mitä katolla tapahtuu, ja voit myös hallinnoida tietoa ja tehdä tilauksia. Asiakkaan näkökulmasta tietoa ei tarvitse säilyä monessa eri paikassa. Erityisen kiinnostavaa on tarkastella katon tilannekuvaa eri vaiheissa. Esimerkiksi vesikaton tarkastuksen jälkeen tilattujen korjaustoimenpiteiden ollessa käynnissä. Kattoäly tekee yhteistyöstä läpinäkyvää. Jokainen katolla tehty käynti dokumentoituu palveluun ja päivittää tilannekuvaa. Näin budjetointi ja pitkän aikavälin suunnittelu sujuvat luotettavasti todellisen tiedon pohjalta.